2003 tämä armeenialainen olympiakisojen 7. Atlantasta 96 ja olympiakisojen 8. Ateenasta 2004. Ja mainitsin jo Kekamianin avausottelun aikaan, että Marko Ylihannukselalle tämä armeenialainen oli aikanaan ylitse pääsemätön este. Armeenialainen voitti molemmat 2 kohtaamista Ylihannukselan kanssa. Käsivarsi kiepistä pyrkii siinä azerbaidžanilainen, kiertääkö jatkotilanteesta vielä taakse. 2 pistettä näyttää täältä Matton presidentti pöydän takaa. Ja arvostelutuomari siihen myös yhtyy. 2-0 Kalievin johtaja. Sitten tiputtaa tulasen lonkkakaadon Kekamian. Ja selättääkö siitä vielä Alijevin. Tiukasti on siellä nyt. Ja selkeä voittohan siitä tulee. Matto B, voittaja, winner on the B. Ja otetaan tähän väliin tuo A-matto, sieltä ottelu on päättynyt. Matt A, voittaja, winner. Alexander Serkasev, Venäjä, Rasia. Aamatolle seuraavaksi 85-kiloisten semifinaali 227. Matt A, semifinal, 85 kilos. Match number 227. Mikhail Meyerhofer, Saksa, Germany. Hannu-Pekka Kattelmäki, Suomi, Finland. Mino! Armenia! Jälkeen siinä loukkaa Neematon äskeisessä tilanteessa. Matt B, winner, Levon Kekamian, Armenia. Neematolle seuraava ottelu tulee sitten 76-kiloisia ja ottelu 255.